jos mä voitan tässä Mikon, niin sillä palaa käämi aivan totaalisesti. Näin voi olla! Oho, ehti pikkus viguliinin siihen. Ai, ai. No mutta oikein aurinkoista päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta jääkiekkovideota. Joo, mä lupaan, että ensi viikolla ei tuu jääkiekkoa. Sitä on tullut kyllä ihan hirveesti yhtäkkiä. No mut kuitenkin, niin kuin te tiedätte, Turussa meikäläinen otti turpaan Niko ja Santun joukkueelta. Team Kidismiin 8-7. Ei tässä muu auta, kun valmistautuu ensi vuoden matsia varten ja tänään meillä on testissä 2 uutta julkisuudesta tuttua pelaajaa. Jaajo Linnonmaa ja Mikko Leppilampi. Käydään ottaa selvää tuolla HIFK-hallissa, että olisiko heistä strutsilla oma jäseniksi. Ja sit oikea syy, miksi me ollaan menossa pelaa lätkää. Mä lähdin mukaan tämmöiseen yritykseen nimeltä Kolla, missä Jaajo ja Mikko on myös mukana. Mä voisin yrittää selittää teille, että mikä Kolla on 20 sekunnissa. Aika alkaa NYT. Nyt. Sanotaan, että sun luokka haluaisi kerätä rahaa retkeä varten. Ennen lasten piti myydä esim. Liettualaisia keksejä ja hoitaa vielä keksiä jakaminen kaikille tukijoille. Kollaan aikuinen voi luoda kampanjan parilla klikkauksella ja kerryttää pottia laadukkaiden kotimaisten tuotteiden ja palveluiden avulla helposti jakamalla kampanjakoodia eteenpäin. Sun luokka saa massia, toimituksesta ei tarvi huolehtia eikä kenenkään tarvi ostaa mitään turhaa. Aika! Joni äijät, tänään meillä olisi 4 haastetta edessä. Ja oliko näin, että tämä on ihan tuttu halli, ainakin teikäläiselle? No me ollaan molemmat IFK-miehet, ollaan me täällä katsomassa oltu, mutta kyllä täällä on joskus, kun hei kuulee vähän pelattukin hei. No. Mä just ihmettelin, että ei ainakaan mun paita tuolla katossa, mutta katsotaan tämän päivän jälkeen. Tänään me kilpaillaan 4 lätkähaasteessa, joista voittaja saa pisteitä. Jokainen meistä lähtee 100 pisteestä ja videon lopussa pisteet muutetaan euroiksi, jolla me tuetaan eri kollakampanjoita. Hei, haluatko tähän väliin vielä niin, että saa semmoisen niin hyvän spiritin päälle, niin haistaa niin aktiivipelaajan hanskaa. No ei ole niin paha. Eikö? Seuraavaksi aktiivipelaajan munasuojat. Haaste 1. Tutka. Ensin kisataan siitä, kuka lyö hitaimman vedon, toiseksi kuka vetää lähimmäksi 70 kilsaa tunnissa ja kolmanneksi kuka lämää lujiten tutkaan. Semmoinen vinkki, että mä testasin, että maat pitkin ei voi vetää. Se ei aktivoidu silloin. Ai se pitää mennä ilmassa. Aika huono. Tosi huono. Tosi hyvä. Ihan sairaan hyvä. 30! Yes! Kova. Huomatkaa niin kuin mikä käsiasento. Nyt lähtee niin kuin aivan tämmönen. Ei voi aktivoitu. Ei jumala! Ei aktivoitu. Vai saako yhden mahdollisuuden? Se osu mennään sun kiekkoon, niin se ei nähnyt mun kiekkoon. Heti lähtee se nyt. Ei oo totta. Mut jää ikuinen spekulaatiomahdollisuus. Se oli toinen syöttö. Okei, nyt pitää alkaa laittaa jo niinku kovinta, mitä lähtee käytännössä. Aika hyvä. 6-7. Ei mennyt sisään. Mutta joo, jälkeen joka väliin jonkun uuden säännön. 60. Mutta oli aika hyvä veto kyllä. Aika napakka piste. Sitten täysiä. Oi, oi, oi. Tämä on hyvä tämmönen ensimmäinen harjoite. Lähtee heti lämää täysiä. Mitä pystyssä? En mä ainakaan ajatellut. Jos mä voitan tässä Mikon, niin sillä palaa käänny. Aivan totaalisesti. Niin, ottakaa mallia. Mä menin saman kuin viimeksi, vaikka mä tsippasin kasialla. Pitikin ottaa toi halvitutka. Ei se toimi. Silloin paikka, silloin paikka. Vetääkö paikalta? Ei. Hirveen vauhti. Kamo! Mitä? 22? 22. Käydä, merkataan ylös. Ei mä haluun uudelleen. Mä haluun uudelleen. Ja kato, lähti ihan sopimatta edes niin kuin hallituksen kanssa kilpailun säännöt. Tää on Mikon mulligaani nyt sit. Mitä? Se on varmaan, kun se ottaa tuosta luistelusta ton vauhin varmaan. Pitäis, kun se vetää vähän kauempaa, niin saadaan joku yli 20. 56. Se on Mikon peruslyönti. Näin voi olla! Me ollaan täällä loppupäivä. Niin. Vieläkö se meidän kerran? 62! Mä en tajuu! Onks tää ensimmäinen Roni Takin källi nyt, mikä on järjestetty? Ne alkaa arvata, että mä oon vähän kopelon laitetta. Nyt me nähdään sitten, että toimiiko se tutka vai ei. Mä voin vetää sen maltillisen. 111. Mitä? Miten se nyt sit toimii? Hei, toi on pakko ottaa vielä. Ja loppu kohti jäävuoro, kun Mikko vetelee tutkaa. Ei saa yli 60. En mä tajuu. En mä tiedä, mistä se oikein ottaa. Ottaako se mulle maineen? Niin, joo, otti tästä nyt 20 pistettä. Seuraavaksi katsotaan, että kello pysyy.
Seuraavaksi katsotaan, että kellä pysyy kiekko hallus. Ja munasuus. Kohta selviin, mistä on kyse. Mä menin ihan easy, missä olisiko 79. Viikko rauhoitunut. No pojat, onko teillä mielessä jotain unohtumattomia nuoruus? Urheilumuistoja. Tässä hallissa mä oon pelannut elämäni ensimmäinen peli, missä sain lämätä. Ja ennen matsia valmentaja sanoi, että hei, tänään nyt sit on eka peli, kun saadaan pelata, uusi kausi alkaa, uudet säännöt. Se kuka ikinä lämää, niin sitten kaikki antaa isot aplodit. Ja yllätys, yllätys, mä pelasin kolmosketjussa, mä ajattelin, että mä en kyllä aplodeittu saamaan. Ykkösketju meni pelaamaan, kukaan ei lämännyt. Kakkosketju kentälle, ei kukaan lämännyt. Kolmosketju, mä ajattelin, että ei luoja paratkoa, että saisinko vähän edes kiekkoa. Sain kiekon tuolla noin, ja heti kun mä pääsin punaiseen yli, niin mä vedin tuolta semmoisen lämärin. En tiedä ikinä pääskö se maalille asti, koska mä vedin niin hirveet pannut ja mä sain yleisöltä aplodit. Siitä on jäänyt nadi traumat. Oli aika kiva, että mä voitin äsken tuolla lämärikilpailu. No, mulla ei täältä silleen löydy muistoa, mutta mulla on jääkiekosta aika lyhyt oppimäärä. Mä aikanaan pelikanssissa aloitin pelaa jääkiekkoa. Joskus 8-vuotiaana menin kerran jäälle, kaaduin, itkin, lähdin kotiin. Sitten meni 20 vuotta ja mä pelasin Tepsi-hallissa 8000 ihmisen edessä. Sä oot selkeästi niin kuin isojen areenoiden mies. Näin se meni. Kirkkaisvalloissa. Niin kuin näette, tuossa meidän edessä on pujottelurata. Siinä on vielä tommonen tanko, mikä pitää hypätä yli. Okei, mä just meinaan ajattelin, että jos sen ali pitää mennä, niin mä en mahdu tosta. Laitetaan tähänkin semmonen pikku lisätwisti. Nimittäin jääkiekossahan on tärkeä, että pidetään se pää ylhäällä. Koska pääsiäinenkin on tässä kulman takana, meillä on tässä lusikoita. Laitetaan muna siihen päälle. Koko suoritus pitää tehdä niin, että muna pysyy lusikassa. Kyllä vain. Nyt tästä tuli paljon tasaisempi tästä skabasta. Mikko olisi muuten viedyttäjäkin ihan menneen tulle. Mitä ei Mikko? En mä kyllä aiemmin. Ei ole Mikko pitänyt munaa suussa aikaisemmin varmasti jäähallissa. Hei nyt. Saako valita, että käyttääkö tällaista niin kuin minnon munaa vai kindermunaa? Saa valita. Okei, hyvä. Miten jos on oikein paha amalkaani paikka, joka koko ajan viiloo? Me ei ole ihan kaikki otettu huomioon tässä tuotannossa. Että... Ei! Ai. Mitä sitten tapahtuu? Nyt se on vielä rikki. Tää on vaikea. Ja nyt sieltä tuli yllätyskin sisään. Se on ihan kasas. Sä et saanut tänne yhtään niinku mä kuitsen. Mites Mikko, onko sulla joku taktiikka tähän, kun sä lähet tonne kohta noin? Niin Mä luulen, että tärkeintä tossa olisi saada se lusikko itseasiassa mahdollisimman syvälle. Tämmönen herkkosuo ei voi jättää tilaisuutta käyttämättä tietenkään, mutta... Mä luulen, että mä lähdetään kinderillä kyllä liikkeelle. Hyvä päätös. Vedät ihan kurkkuun. Me saadaan kerää muutakin kuin suklaata täältä. Aika käy koko ajan. Tää jopa, onko sillä sitä munaa siellä suussa? Sillähän ei... Ei, vittu, se vittu! Se kestää tuon ensimmäisen putoamisen. Tekeekö vielä maali? Teo on siellä, meni maaliin. En mä halua. Okay. No sen verran mä sanoin, että mä vedän semmosen pilkun tohon noin, että että se muna putoo ihan sata varmasti, mutta kukaan ei enää siinä kohtaa huomaa sitä, koska kaikki vaan niin kuin hyppii täällä ympärinsä ja kirjoittelee mulle ammattilaissopimusta. Mulla on sen verran rautaa tuolla suussa, että tää jotenkin tää lusikka niin kuin, tiedätkö, sopii mun suuhun. Onko se varmasti amalgaamipaikka, se magneetti? Et mä just mietin, että mitäköhän se mun intialainen hammaslääkäri mulle sinne laittoi. Mutta tässä se toimii hyvin. Mä lähtee tästä. No, mitä siellä tapahtuu? Joko se tippu? Päästiin ensimmäiselle tolpalle. Jos se on magneettipaikka, niin ehkä tossa ei vastavoima nyt kyseessä. Ei. Se munas tulee taas. Kato, jos se tosta selvii. Ei! Oi, ei. Tää rankkari oli kuulemma joku ihan... legenda. Oi, oi! Mitä? Spinorama! Ihan kun ois kattu jotain hidastettua elokuvaa, kun se lähti pyöriin. Niin oli. Respect. Hieno. Mitäs te olette nuorena tehnyt kerätäksenne varoja teidän luokalle tai jengille? Junnu lätkäjengin aikoina, niin se yksi niin kuin ärsyttävimpiä oli se, että jossain tuolla tiiäksä, Espoon perukoilla, jossain kerrostaloalueella sunnuntai-aamuna jakaa mainoksia. Sitten joku fiksu sitten jossain Nokkelan pietkä keksi sen, että mitä järkeä, niin kuin, että kuka tietää, että ollaan pudotettu sinne vai ei. Että
Mietit sen lehtiroskiksi ja luulet, että me coachit on kattoo täällä. Joo. Sitten käytiin heittää lehtiroskikseen ja sitten mentiin istuun ja pelaamaan pajatsoja. Ja jäitte kiinni. No totta kai. Okei, mitäs veikkaatte, että seuraavaksi tapahtuu? Nyt tulee tarkkuusammuntaa. Kyllä vain. No joku twisti tästä täytyy olla, että tuolla Spice Girlsien kuva. Teikäläinen ei ole enää siellä Haluatko miljonääriksi -ohjelmassa juontamassa, mutta meillä jäi kerran siellä vähän lyhyen matka. Ai niin, muuten jäi. Spice Girls -kysymyksellä. Oikein vastaus on B, Spice. Toivottavasti sä vastaat väärin ja mä saan kostettua tän, okay, tän trauman. Ja oikein hyvää torstai-aamua, täällä ollaan Nordicsella ja meillä on ensimmäinen kilpailija Jaajo. Aiotko voittaa miljoonan tänään? Mä en tiedä ihan miljoonasta, mutta kyllä mä nyt ajattelin tän meidän jääkiekkohaasteen hoitaa tänään maaliin. Oletko valmis kysymystä varten? Olen. Tää on mut aika jännä ollut tää juontaja. Niin. Kuka heistä on Baby Spice? Mulla ei ole vastaus. Ylärima, mut oli lähellä. Jatkanko mä piiskaamista vai? Jatka piiskaamista. Vieläkään ei saada vastausta. Oi, oi, oi! Väärä, se oli Sporti, kun putosi siellä. Sieltä putosi Sporti, joka on väärä vastaus. I'm out. Sieltä niin, 0 euroa. Oli aika napakat rannarit. Oi, tää on parasta. No niin, Mikko. Yes. Jännittääkö nyt, kun pääsit tähän vetäjän paikalle? Mua ei jännittäisi niin paljon siinä sun paikalla, mutta tää jännittää enemmän. Kuka heistä on vuoden 2010 Tanssii tähtien kanssa voittaja? 2010? Kyllä, nyt mennään ajassa taaksepäin. Ui, siellä käydään lähellä. Ja sieltä nopeasta oikea vastaus, Antti Tuisku. 20 pistettä ansaitsi tällä asumalla. Se riittää. 3 kiekkoa jäljessä. Onko lisäkysymyksiä? Lisäkysymyksiä. Kuka heistä on tehnyt hitin? Kohta 100. Oikein sieltä tuli taas 20 pistettä. Kenen kanssa mä oon purjehtinut Atlantiili? Joku katsoja. Puti. Mä en tiedä, meneekö tää Haluatko miljonääriksi tälleen, että pelaaja saa itse keksiä kysymyksiä. Mutta mentiin tällä kertaa. Sitten vielä Jaajo. Sä varmaan voit vetää mulle kysymykseen. Mä en tiedä yhtään, minkä kysymys sieltä tulee. Loistavaa, loistavaa lauantai-iltaa, rakkaat kotikatsijat. Ja tervetuloa tulikuumaan lätkävisaan. Meillä on siellä mailakourassa, kukapa muukaan kuin Roni Back. Ensimmäinen kysymys tulee tässä, Roni. Oletko valmis? Olen valmis. Kuka näistä juontajista täyttää tänä vuonna 50 vuotta? Ei nyt varovasti. Nyt on aika vaarallinen veto kyllä. Olisiko siellä joku toinen kysymys? Joku semmonen, ettei kukaan pahoita mieltä? Oikea vastaus oli, ei kukaan. Okei. Onneksi en vetänyt. Ja nyt tulee ratkaiseva kysymys. Roni Back, sä oot valmiina. Kuka näistä juontajista julkaisi omalla nimellään nimetyn pop-albumin vuonna 2006? Kyllä mä niinku tonne ylähyllyihin, ylämummoihin kattelisin tässä. Se niinku, koosti vähän väärää, mutta kyllä mä veikkaan, että se on Lukas Mikko. Oho! Mä menin yhtäkkiä toiseen kulmaan. Mihin sä yrität vetää? Oot sä yritän saada maaliin vaan. Okei. Okay. En mä yhtäkkiä saa kohon takia, kun tonne maali yli. Mut se oli maali. Se oli maali. Se oli maali. Oikea vastaus. Mikko Leppila. Okei. Mihin sä yritit? No siihen mä yritin, mutta ajoin. Lähimpänä oli kyllä Samia. Koulusta tulee ekaksi mieleen, luokankaan joskus järjestettiin disko ja sinne sai sitten tuoda kaiken näköistä erilaista. Muistan vaan, että mutsilt sai laatikon semmosia, Ruotsin laivalla laitetaan drinkkejä, semmosia fosforitikkuja, muistitko? Jollain 5 markalla niitä myi ja että mä muistan, että se laatikko meni niinku saman tien ja kaikilla oli sit siellä diskos niitä ja mä olin ihan silleen, että okei, että mä oon ansainnut tää luokkaretken, mitä varten tässä kerättiin rahat. Itekin vaikka kun miettii omaa peruskoulua, niin ties kuinka monta päivää siellä koulussa oltiin, mutta muista kaikista parhaiten leirikoulut esimerkiksi. Mm. Sitäkin varten kerättiin rahaa 3 vuotta tyyliin. Joo, just näin. Niin. Me päästiin, oli 6. luokan muista, päästiin Kreetalle. Sitä ei unohda ikinä. Niin, me käytiin vaan Ahvenanmaalla. Joo, mutta se oli ihan... Me käytiin Haikossa jossain Oulun vieressä. Mikä se on? Joku Haisaari. Mikä se on? Hailuoto. Joo, sitä pitemmälle mä en. Olisi pitänyt myydä enemmän niitä fosforitikkuja. Niin. Meillä on edes erilaisia objekteja, mitkä pitäisi saada tuohon kassu ohitte tuolla maalissa, niin tyyli on vapaa. Siis ammunko mä nyt ton tennismaalan ja pallon?
Mä luulen, että tässä vaiheessa jätetään lätkämaailmat pois. Hei, jätetään lätkämaailmat pois. Eikö nämä kaikki vedetä kerran? Ai se lähtee tuolla Ukraina budiksi. Oi, kato, hyvin. Hyvin pysyy. Aika todella hyvin. Kato. Oi. Oi, oi, oli hieno. Oli hyvä yritys, hyvä yritys. On niin, sit lähtee frisbee. Peska huutaa, että mikä juttu tää nyt oikein. Oi. Kassu ei tiedä maalis yhtään, mitä tapahtuu. Mitä täällä tapahtuu? Sieltä lähtee. Salibändi on muuten aika lyhyt maailma. Oi, millä käsillä? Mikä? Salibändi säännöllä oli vähän korkea maila tossa, mutta sitten pingis. Ja nyt päästään. Ja hanskat tippuu. Ottaa tuolla aasialaisella. Oi, yritti puikoistia. Ja parilla pompulla vielä. Oi! Vitsi, mä otin liian hyvän veskaan tänne näin. Annoin kaikki. Ihan oikeesti, mä annoin kaikki. Mun mielestä niinku jokaisella pelivälineellä niin tein kunniaa sille lajille. Että sinällään niinku tosi ylpeä itsestä. Aivan mahtavaa. Kommentti. Ja hyvin rankkari oli. Ei varmaan auttanut, että frisbee tulee tietysti. Ei, oudo asia, mitä mä oon torjunut. Nätti kontrasti se, että tarttuu pingismailaan ja sit putoo hanskat. Sieltä lähtee yksin läpi jalkapallolla. Mitä Mikko tekee? Täysiä päin. Se on hyvä. Joo, mennään ihan oikealta vasemmalle. Nyt toi sämpä pitäisi olla semmonen, että sen pitäisi mennä. No nyt! Oi, hyvä Kassu! Itse, nyt nappas kyllä! Tää. No niin, sit lähtee frisbee. Mä en uskalla varmaan katsoa. Ja tolpassa kilahtaa. Vielä on kaksi esinettä jäljellä. Pingis. Rangaistuslaukaus. Ootteko koskaan kuullut sellaista? En mä ainakaan. Mennään tosi tarkasti. Ei, ei ja kaikki pysähtyy. Kaikki pysähtyy. Ei mene mikään. Ei mene mikään. Siellä on muuri vastassa. Meillä taitaa olla Sussille uusi maalivahti. Eli mun pitää tehdä vaan yksi, niin mä voitan. Mä nautin tästä. Nyt jos pitäisi arvata, niin Roni tekee kuule pingispallolla loppujen lopuksi sitten se juttu. Roni, eikö sulla vanha futistausta? Roni Molari, jos päästät yhden läpi, niin se on Sussiin saman tien paikka. Hei. Ykkös maalivahti. Ette kai te kuullut. Sit mennään niin. Kuin Bambi heikoilla jäillä. Oi, mikä yritys. Nyt tulee leipälaji, it's money time. Oho, heitti pikku spiguliini siihen. Yritti liian vaihtaa. Mut onko heitetty lätkähanska kädessä ennen frisbeegolfia? Niin. Kato. Ai. Nyt sattu kyllä Ronia puolustuksia. Vähän ontue. Mä veikkasin, että se on toi pingis, millä Roni sen maalin tekee. Mut katsotaan. Ai. En mä tätä ota käyttää. Tää pitäis uusiksi vetää, koska nyt Roni. Yhtä tiedä, mitä Roni, tarpeeksi läheltä, tarpeeksi kovaa. Rahat on kiisussa. Hoida homma maaliin. Eikö se olisi nyt namupaikka se tehdä se ensimmäinen ylivoimamaali tässä ottelussa? Sitä tässä tarvitaan. 10 sekuntia. Vetäkää! Kallo helvinellä! Nyt on liian hyvä maalivahti. Missä joukkueessa pelaat? Maajoukkueessa. No, jos siellä coachit kattoo, niin tässä on teille maalivahti. Hyvin vedetty. Lähdy kouluun. Merkkaamme tähän näin niin kuin minä usein golfissa. Viivan. Mut tossa tuli hyvä pointti liittyen justiinsa kollaan. Jos lapsi haluaa harrastaa jotain lajia, tai se haluaa päästä luokan kanssa luokkaretkelle, ei kukaan voi olettaa, että se menee tonne ovelta ovelle myymään jotain niin kuin keksejä tai muita tuikituntemattomille ihmisille. Kun meillä on kaikilla kuitenkin jonkunnäköinen se esiintymiskynnys ja jotkut saattaa olla vähän ujoja. Et siinä kohtaa niin kuin kolla on aika hyvä ratkaisu. Ja toinen, niin kuin sä tiedät itse, kun sullakin on muksuja, siis kuinka paljon vanhemmilta menee aikaa siihen, että niitä muksuja viedään treeneihin. Mutta jos sä siihen päälle sun pitää vielä tehdä mokkapaloja ja myydä makkaraa jossain lätkäturnauksessa jossain ulkona, niin se alkaa olla jo aika paljon niin kuin vanhemmat vaadittu. Et siinäkin niin kuin kolla ratkaisu. Joo, ja sit mä mietin niin kuin ihan oikeesti niin kuin tänä päivänkin sitä, että ajatus siitä, että sais sitä taakkaa veke sieltä vanhemmilta ja se olisi niin kuin tehokkaampaa. Ja sitten miettii, että ei ole olemassa semmoista, missä kaikki voittaa, semmoinen win. Että sellaista ei olekaan. Nyt tulee aika lähellä.
Eipä ollut tänäänkään jäällä mun päivä, mutta oli kyllä superhauskaa. Kiitos tosi paljon Mikolle ja Jaajolle, että tuli mukaan videolle. 100 pisteeseen jääti, joten 100 euroa lähtee kollakampanjoihin, jos sun luokka tai urheiluseura tai vaikka kirjakerho haluaa tehdä varainhankintaa, niin ei muuta kuin kolla.fi-sivustolle. Siellä on tosi helppo laittaa kampanja pystyyn. Mennään tässä seuraavassa videossa, jos ei pelata jääkiekkoa. Se on moina moina. Tästä mä oon unelmoinut aina. Helsingin jäähalli. Voittaja.